Vammaisuuden aiheuttama liikuntarajoitteisuus voi olla pysyvä tai se voi olla etenevä, paraneva tai vaihteleva. Yhteistä näille kaikille on kuitenkin se, että liikuntarajoitteisuudella on tosi monia vaikutuksia lapsen elämään. Erityisesti liikuntavamma rajoittaa tai estää lapsen itsenäistä liikkumista ja toimintaa ja tällöin lapsi tarvitsee apua siihen liikkumiseen. Selvästi yleisin lasten liikuntavamman aiheuttaja on CP-vamma. CP-vamma määritellään motoristen aivokeskusten varhaisten vammojen tai kehityshäiriöiden jälkitilaksi. CP-vamma vaikuttaa usein lapsen lihasjänteyteen ja tahdonalaisia liikkeitä sääteleviin keskushermoston osiin, jolloin lapsen on vaikea ylläpitää asentoja sekä tehdä asioita ja liikkua kontrolloidusti. CP-vammoja on hyvin eritasoisia ja ne saattaa aiheuttaa myös liitännäisoireita, kuten vaikka kuulon ja näön haasteita, joilla on myös vaikutusta liikkumiseen. Liikkumisen apuvälineenä lapsella voi olla kävelyteline, joita on markkinoilla saatavilla myös hyvin erilaisilla ominaisuuksilla. Kävelyteline voi olla rollaattorin tyylinen, eteenpäin työnnettävä teline tai kävelijän takana oleva teline, jota useimmiten kutsutaan dallareiksi. Tämä asento vahvistaa lapsen kehon ojennusta, jolloin lapsi pystyy huomioimaan ympäristöään ja katsomaan menosuuntaan. Käsitukeutuminen tosin voi lisätä sitten sitä kehon jo epänormaalia lihasjänteyttä entisestään, jolloin pystyasento ojentuu liikaa taaksepäin ja samalla kävelyliikkeiden tekeminen vaikeutuu. Kävelyteline on siis aina valittava sen lapsen tarpeiden ja toimintakyvyn mukaan. Joillakin lapsilla käsien toimintarajoite estää käsiin tukeutumisen kokonaan ja kiinni pitämisen. Silloin kävelytelineellä saattaa toimia teline, jossa on istuinosa tai valjaat, joka ohjaa jalkojen asentoa ja johon lapsi voi tukeutua. Telineen heikkoutena nähdään usein se, että lapsi ei silloin aina seiso niihin alarajoihinsa varaten, vaan istuukin sen tuen päällä, jolloin telineestä ei saada täyttä hyötyä. No, pyörätuoleja on paljon erilaisia. On väliaikaiseen käyttöön tarkoitettuja pyörätuoleja, joita voidaan käyttää vaikka jonkun vamman seurauksena. Aktiivikäyttöön tarkoitettuja itsenäisesti kelaavan lapsen pyörätuoleja, aikuisen työnnettäväksi tarkoitettuja pyörätuoleja ja näihin voidaan rakentaa erilaisia istuma-asentoa tukevia ratkaisuja tai kallistusmekanismeja ja on myös sähkökäyttöisiä pyörätuoleja, mikäli itsenäinen kelaaminen ei onnistu. Pyörätuolissa myös istuintyynyllä ja istuma-asennolla sekä erilaisilla vöillä ja muilla asentoa tukevilla ratkaisuilla on ihan valtava merkitys sille lapsen toimintakyvylle. Kalliskaan pyörätuoli ei ole koskaan hyvä, jos se ei istu sille käyttäjälle. Apuvälineen rattailla taas tarkoitetaan rattaita, joissa on paljon erilaisia tuentoratkaisuja ja erityisratkaisuja niitä kaipaavalle lapselle. Apuvälineen rattaat sovitetaan aina yksilöllisesti lapsen tarpeiden mukaan ja rattaat on miltei aina säädettävissä ja ne kasvaa lapsen mukana. Rattaisiin saadaan usein hyvä asento, tosi haastavaakin tukea tarvitsevalle lapselle. Apuvälineen rattaissa myös rattaiden kantokyky eli se painoraja on usein huomattavasti korkeampi kuin tavallisissa lastenrattaissa tai vaunuissa. Ja silloin runkorakenne kestää isomman lapsen painon ja se mahdollistaa myös painavienkin hoitotarvikkeiden mukana kuljettamisen. Liikkumisen apuvälineen lapsella saattaa olla myös erityispolkupyörä. Ja nämä on usein kolmipyöräisiä polkupyöriä, joissa on matala runkokorkeus, joka mahdollistaa sen itsenäisen pyörään nousemisen. Ja näihin polkupyöriin on myös tosi laaja lisävarustevalikoima saatavilla ja se mahdollistaa polkupyöräilyn, vaikka vartalonhallinnassa olisikin haasteita.